Joo, terve. Tätä videoa tavallaan vähän pyydettiin sattuneesta syystä. Eli siis tällä hetkellä mä olen Haunisten altaalla. Ja heti kärkeä semmonen disclaimer, että jos joku väittää, että mä en tiedä mistä mä puhun, niin voi mennä tarkistaa vaikka Raision kaupungilta tai vesilaitokselta. Eli tosiaan Haunisten allas vuonna 73 rakennettu tekojärvi Raisiossa. Ja siis tarkemmin Mahittulan kaupungin osassa. Pinta-alaa 38 hehtaaria. Eli joo. Ihan silleen mukavasti. Tässä kohtaa mä voisin kääntää kameraa. Tai ainakin siis kohta puoliin, kun mä pääsen tonne vähän edemmäs. Joo. Tätä siis käytettiin raakavesivarastona vuoteen 2012 saakka. Ja se käytännössä tarkoitti sitä, että siis että niin ratsastaminen ja koirien ulkoiluttaminen altaan läheisyydessä oli siihen saakka kielletty, kuten myöskin siis koirien uittaminen kyseisessä paljussa. Siinä kohtaa mietittiin, että niin miksi, no vittu, juomavesi, ja tätä käytettiin muun muassa juomavetenä vuoteen 2012 asti, siis huomio. Eli mietitte sitä, että satana vittu sitten, että olisitteko halunnut pistää koiranne uima-altaaseen ja tuollaisen lasten kahlualtaaseen ja iso vettä ja juoda sen veden sen jälkeen itse siis. Että niin. Toki siis nykyään tää on enemmänkin virkistyskäytössä. Toki siis vesilaitokselta joudut hakemaan kyllä kalastusluvat edelleen, jos luulet, että tuut tänne kalastelemaan. Mä käännän kameran ja höpisen vähän lisää aiheesta siis. Joo, elikkä tän tekojärven pääsee kyllä kiertämään ympärikin, että ei siinä. Tuolta menee ihan kävelyreitit tuolta. Sieltä pääsee kävellen ihan ympäri. Ja ensimmäisen kerran tää täytettiin Raisionjoen vedellä, siis vuonna 74. Ja tilavuutta löytyy sen 1,4 miljoonaa kuutiometriä siis. Ja valuma-alue on sen 80 hehtaaria. Eli niin, ne jotka asiasta ymmärtää niin, ja ovat tietoisia niin siitä. Tosiaan virkistyskäyttöä tätä nyt on sitten suunniteltu. Altaan ongelmanahan on se veden hidas vaihtuvuus sitä, jota tietysti on mahdollista nopeuttaa juoksuttamalla altaaseen härän juopan vedenottamon pohjavettä Turun ja Ruskan rajalta, mutta kuitenkin. Ja 3,5 kilometriä on rantaviivaa.
Sitten voi sitten joka ikinä Iippa päätellä, että kuinka pitkälti tota on. Ja tota, niin. Mä olen joskus tätä allasta kiertänyt ihan työn puitteissa. Tavallaan keräämässä roskia ja sun muuta härpäkeä täältä ympäristöstä. Tai ainakin siis niitä isompia roskia, mitä tänne on jätetty. Ja nyt sitten joku kysyy tietysti mielessään, että niin missä tää sijaitsee. No, pienenä tota, niin vinkkinä, että Turun lentokenttä on suurin piirtein tuon metsikön takana, sanotaan 5-6 kilometrin päässä. Jopa ehkä 7 kilometrin päässä. Siis jos linnun tietä mennä. Ja kauppakeskus Mylly, no tavallaan sä joudut Myllyn kautta tavallaan tulemaan tänne, jos tulet siis autolla. Toki tuolta menee pikkupolkuja, että sieltä pääsee sitten kävellen polkupyörällä, pääsee tänne. Ja niin. Ja kuten näkyy, niin täällä on myös joku grillannut. Tänne voi ihan selkeästi tulla myöskin grillaamaan niin kauan kuin muistaa varmistaa sen, että sammuttaa nuotion kunnolla. Tuollakin kiven päällä on toinen paikka, missä joku on grillannut. Sitten tuolla on tällaisia pieniä kivikkoisia saaria tuolla keskellä. Niin, että sille. Mä en tätä ymmärrä, että mistä syystä lähde kiertämään ympäri, koska ainakaan kamera päällä olis. Enkä lähde kyllä nyt muutenkaan kiertämään tätä allasta. Ihan vaan syystä, että siihen nähkäs tuhrantu aika. Jota mulla kyllä itse asiassa olis, mutta mä en välttämättä halua lähteä kiertämään tämän kameran kanssa sitä lenkkiä. Koska mikäli tuolla NS-vastarannalla, mikäli siellä ei ole tehty reitteihin muutoksia, niin mä voin kertoa, että se ei ole mitään hupikävelyä sit enää. Se muuttuu reitti paikotellen jopa vaikeakulkuiseksi. Ja näin poispäin. Mutta tota, joo, sellainen. Mä napsin tästä tuttuun tapaan kuvia ja kuvat löytää elämääni sieltä ja täältä Facebook-sivulta mukaan ja myöskin minun omasta Facebook-profiilistani. Joten seuraavan kertaan.